Joo, eli mun paha takaisku tällä kaudella oli loukkaantuminen Champions Cupissa ja siinä kävi silleen, että toisessa erässä niin torjuin pallon, josta jäi ripari maali eteen ja nopeassa tilanteessa niin heittäydyin kyljelleni ja siinä samassa niin sai torjuttua pallon kyllä uudestaan, mutta olkapää otti osuman siinä tilanteessa ja siitä sitten poistuttiin saman tien kentältä puukoppikäytävälle ja meillä oli sattumoisin just meidän lääkäri Sikri Tukiainen paikan päällä ottelua katsomassa ja tuli heti auttamaan sitten käytävälle ja tarkastettiin olkapää siinä samassa jo ja tämän jälkeen sitten niin olisi ollut salibändi EFT tulossa, mutta todettiin siinä kohtaa, että sinne osallistuminen on mahdotonta ja se oli itselle henkisesti aika kova paikka. Se oli sellainen asia, minne oli kovasti halunnut monta vuotta ja nyt tämä unelma vietiin hetkeksi pois ja kuitenkin isompana tähtäimenä siellä myöhemmin oli sitten MM-kisat tulossa ja lähdettiin siitä sitten Mehiläiseen tarkastamaan, mitä olkapäälle oli käynyt ja todettiin meidän lääkärin Sikrin kanssa, että olkapää oli lähtenyt sijoiltaan siinä tilanteessa ja siitä lähdettiin sitten kuntouttamaan olkapäätä. Meillä oli myös meidän fysioterapeutti Niklas Virta mukana tässä näin ja aika tarkat askelmerkit asetettiin siinä, koska siinä oli edelleen tärkeänä tähtäimenä vielä Suomen EFT-turnaus ja sitä kautta sitten myös MM-kisat. Ja viikoittain, jopa päivittäin seurattiin tilannetta, että miten olkapää etenee. Tehtiin paljon kuntouttavia liikkeitä sen eteen ja modattiin aina ohjelmaa sen tarpeen tulleen, että miten kehitystä tapahtui. Ja lopulta sitten siinä muutaman yli kuukauden työskentelyn jälkeen niin todettiin, että olkapää on sellaisessa kunnossa, että voidaan astella pelikentälle. Ja tässäkin edelleen mukana, vaikka pelit alkoi, niin oli toi Niklas Virta mukana ja isosti auttoi mua sitten siinä arjessa varsinkin siinä olkapään kuntoutusohjelmassa. Ja Mehiläistä myös toi meidän lääkäri Sikri Tukiainen oli vahvasti mukana siinä, että seurattiin todella tarkkaan sitä, että miten se olkapää kuntoutuspressi etenee. Ja se oli tosiaan niin hyvässä kunnossa sit lopulta, että ehkä jopa ennätysajassa päästiin takaisin peleille ja pystyin osallistumaan siihen F-liigan peleihin, mutta myös Rauman EFT:lle ja sitä kautta irtosi myös sitten MM-kisapaikka ja lopulta se oli aika kultaista juhlaa siellä sitten. Ja tällä hetkellä mennään hyvässä tilanteessa, että edelleen seurataan sitä olkapään tilannetta yhdessä kaikkien mehiläisten ja ammattilaisten kanssa. Että siellä on ollut paljon muitakin sitten, jotka on antanut mielipiteitä asiasta. Ja tämä prosessi edelleen jatkuu, mutta aika hyvällä tiellä ollaan. Makken kanssa hyvä kausi viime kaudella. Päättyi liigavoittoon, huikea kausi pelaajalta. Tiedossa ja siinä vaiheessa oli aika hyvin se, että taistelee mahdollisuudesta olla MM-kisoissa maalivahtina mukana. Kesäkausi meni hyvin. Sitten taas elokuussa oli Champions Cupin kisa Pixboota vastaan, jossa Makke loukkaantui. Ja tämän kautta sitten tielle tuli vähän sellaisia kysymysmerkkejä, että päästäänkö me kisoihin, kuinka hyvin kuntoutuu YM, mutta Sikri, meidän lääkäri Mehiläisestä, otti hyvän kopin tässä vaiheessa ja käytiin sitten yhdessä läpi tilannetta ja mietittiin kaikilta kannoilta tätä. Puhuttiin pelaajan kanssa, pelaajan mieli oli edelleen MM-kisoihin ja lähdettiin kuntouttaa pikkuhiljaa, katsottiin, että miten tämä rauhoittuu eka ja sitten lähdettiin tekemään voimatreeniä ja pikkuhiljaa sitten joukkueen lajille mukaan ja siinä vaiheessa mä aloin ottaa jo yhteyttä tuonne maajoukkueen puolelle ja juteltiin sitten maalivahtivalmentajan kanssa, tiedotettiin viikoittain, että missä mennään ja mitkä on kysymysmerkit ja mitkä on mahdolliset riskit ja näin poispäin. Ja
tavoitteeksi otettiin Suomen EFT-turnaus, johon sitten Makke valittiinkin ja pelasi hyviä pelejä siellä Ruotsiin vastaan hyvän pelin. Sitten vähän sen jälkeen niin sain tiedon siitä, että Makke on valittu Suomen MM-joukkueeseen, joka oli pelaajalle iso steppi. Oli myöskin fysioille ja lääkärille ja varmasti myöskin koko Mehiläiselle iso juttu, että saatiin pelaaja sinne mukaan. Ja siinä vaiheessa tiedettiin kuitenkin se, että mikä mahdollisesti Maken tilanne tulee olemaan siellä pelaavassa kokoonpanossa, mutta aina MM-kisat on iso juttu. Makke pelasi hyvin 2 peliä ja oli tosi ilo nähdä Makke MM-kisajoukkueessa mukana siellä. Finaali 4-0 tilanne Makke maaliin. Ekat omat fiilikset siinä oli se, että kiva, että Makke pääsee finaalissa pelaamaan. Sitten se tavallaan Suomi lähti nousemaan sieltä ja tultiin tasoihin loppu on legendaa. Suomi voitti maailmanmestaruuden 5-4. Makke pelasi 0 pelin finaalissa. Se oli ihan uskomaton fiilis kotona seurata hänen tekemistään. Kyllä siinä tippa tuli linssiin, kun tiesi, että mistä ollaan lähdetty tekemään ja kuinka nopealla aikataululla ollaan saatu kundi pelaavaan kokoonpanoon ja sinne kisoihin. Niin toi oli sellainen niin kuin kultareunus siinä kuvassa, mikä siitä oltiin piirretty se koko matka elokuusta eteenpäin. Joo, että on kyllä todella kiitollinen Mehiläiselle, että he on antanut mulle oikeastaan kaiken sen mahdollisuuden, mitä mä oon niin kuin voinut saada, että mä oon päässyt tähän pisteeseen ja että saatiin se MM-kulta sieltä kotiin, niin se vaati kyllä todella paljon tukea Mehiläiseltä. Että he on antanut myös niin kuin fyysistä tukea, mutta on kyllä niin kuin henkistäkin tukea saanut sieltä todella paljon, että kuuluu, että miten tämän olkapään kanssa edetään, niin ne on ollut todella tärkeitä niin kuin itselle oikeasti tämän kuntoutumisen kanssa ja mä oon todella kiitollinen siitä, että Mehiläinen on oikeasti ollut näin vahvasti mun arjessa mukana ja kaikki on syynyt niin kuin virheettä.